hullua hommaa. Ja mä oon Jomusa. Tervetuloa tänne Kultajätkien pariin. Tää on ensimmäinen kerta pari vuoteen nyt, kun mä oon kerännyt päästä tänne. Tossa taustalla Majaniemi kantelee vettä, ehkä näkyy. Mutta tänään ajateltiin, että kun ei ole vähän aikaa täällä oltu, niin kuin pari vuoteen, niin muistellaan ja katsellaan vähän, että mitä täällä oikeastaan on tapahtunut viimeksi, kun ei ole niin itsekään muista. Suunnitellaan tämän kesän kaivuuta täällä Kaireella. Näyskala-asiathan on eri juttu sitten. Ja ehkä äänestä kuulee vähän flunssaa vielä. Ja pikkusen sateelle ei ole kauhean häävikeli, mutta ei mitään, tervetuloa Kaireelle ja katsotaan mitä löytyy. Joo, sen verran ehkä tässä kävi katsomassa, että meitähän on 2 operaattoria tavallaan tässä samalla tontilla. Ja käy katsoo heidänkin tontin, että mitä, tai niinku, ei tontin vaan työmaan, että mitä täällä niinku näkyy ja mitä on tapahtunut viime aikoina. Tai he on 2 kesää nyt tässä touhu, niin onhan tää edennyt. Se oli jossain, minusta se Montereen oli jossain tässä läjän kohdalla viimeistä. No tuonnehan on painettu aika pitkälle. Ihan hyvä nähdä, että sielläkin tapahtuu. Ja heillä on tosiaan tämmönen rumpuseula käytössä täällä. Ja sen huomaa tästä kasasta, kun ei oo kiveä yhtään. Pikku hiekkaa. No joo, tultiin tähän, missä on nyt parina ei viime kesänä tekemään, mutta sitä edeltävänä kesänä touhuttu ja sitä edeltävänä kesänä muistaakseni touhuttu kohta kaajuntui. Oli vähän yllättynyt, kun kävelin tähän. Tässä on tämmönen valtava vesilammikko. Ja en yhtään muistanut, että siinä on semmonen tai että siinä pitäisi olla semmoista, mutta totta kai nyt kun mä mietin, totta kai siinä kun mehän paottiin imurooppauksen jätteet on laitettu nyt tuohon vanhaan kanavaan ja se uushan kiertää nyt tuolta tuon tuon läpi, missä voi varmaan kohta oikeastaan voisi sinne hiippailla, kun keksii missä sinne pääsee. Niin, eli kun tässähän on nyt tämä sorakasa ja tässä oli silloin se valtava kuoppa ja vesi meni siitä läpi, mutta kun nyt sitä ei enää ole, niin vesihän seisoo tietysti tuossa vanhan kanavan pohjalla. Se on varmaan tosta tulva-aikana virrannut yli tuonne ja sieltä niin mennyt tuonne virrannut tolle puolelle. Ja mä en muista mitä tämä on. Tää minua vähän ihmetyttää. Mitä tää hiekka on? En tiedä, mutta tuo on... Oho, sieltä on tullut vesi. Kaatanut valtavan kasan soraa tuo. Tässä oli ajatus tänä kesänä vähän sitten imurooppailla, koska tuon on tuo pohja tuolla aivan tyrkyllä. Se on varmaan vaan tuo pintapuoli tosta pakko heittää pois, koska siinähän ei hirveästi kultaulta ainakaan sillä, että kannattis imuroppaamaan alkaa sitä ja sitä vaillaan tuota kanavaa tuolta, että pääsee tää tulvavesiveke tästä. Ja tää olisi niinku yksi tämmönen potentiaalinen juttu, mitä voisi tehdä. Ja kannattaa kommentoida, jos on eri mieltä, että mitä tässä kannattaisi tehdä, mutta tää on tosiaan nyt pari vuotta mennyt, kun viimeksi nähnyt tän, niin mä en ihan odottanut, että se on noin paljon romahtanut, mitä se tossa on. Se on tullut tuolta, kato, kevättulva 2 vuonna jo, niin se on tipattanut tuon kasan tuohon. Ja siitä soraan. No se on helppo imuroopata tuo pohja, kun se on irtohiekkaa, mutta tuo kivimoska tosta joutuu lapioimaan pois. Joo, ja tää mulla vähän kasi ihmetytty, että mitä tää hiekka on. Mä en nyt ole ihan varma, että mitä se on. Mut joo, jatketaanpa ihmettelyä.
No niin joo, eli tässä tosiaan pohdiskelin vähän sitä, että kun tuossa niin kameran takana nyt on tommonen paikka, mistä viime kesänä, toissa kesänä löytyi kultaa ihan hyvin. Tuolla näkyy tommonen hiekkakassa, sanotaan niin sanotuksi kvartsimäeksi tätä. Siitä video tuossa ylhäällä linkki nyt. Niin. Se, että miten sinne kaivetaan, että hypätäänkö me suoraan tonne vai lähdetäänkö me jostain tästä niin suoraan. Tästä tuli kultaa, mutta ei kauheasti. Että mennäänkö me tästä niin suoraan tonne ja kaadetaan tuo puu vai mennäänkö me tuolta vai mitä me tehdään. Niin se on tässä nyt vähän semmoinen mietinnän alla, että mitä tässä kannattaisi tehdä. Että ei tekisi meillä tuota puuta kaataa, kun se on niin komea puukin, mutta se on kyllä ikävästi just siinä tiellä. Että se olisi kyllä hyvä, että olisi työtilaa tässä. Ja tuossa montussa on vielä sekin, että meillä ei ole mitään hajua, että kuinka paljon tässä on hiekkaa, koska tässä pohjakallio tulee tosi ylös tonne maanpinnalle. Että se näkyy ihan tuolla paikoin kurkkii tuolta reunasta. Että tässä on aika paljon pohdintaa, että saa pistää kommenttia, jos on omia visioita tähän, että miten tämä kannattaa tehdä. No niin, pitkän pohdinnan jälkeen niin me ajattelin, että aloitetaan tämä sillä lailla tämä homma. Että otan tuosta kvartsimäestä vielä yksi, ehkä kaksi, en tiedä, katsotaan nyt. Koevaskoolia, jotta kun sitten varsinaista kaivuusta, mikä tässä tehtiin, tai tuo kvartsikaivu tehtiin, niin sitten nyt on joku vuosi. Ja me en ole ihan enää muista, että mitä siellä oli, että tärkeää, että olihan siinä varmasti kultaa. Ensimmäisenä tietysti tuosta niin pikkusen kaivellaan tuolta pohjalta vähän paskaa pois ja koitetaan kynsiä sieltä hiekkaa jostakin kohtaa, että jos sieltä sitten kultahituusia saatais näkyville. No niin, semmonen kasa on sitten tulossa vaskaukseen. Että vaskataan täällä vanhassa kanavassa, joka lienee tällä hetkellä ainoa oikeastaan hyvä vaskauspaikka. Täällä oli näitä satiaisia sen verran, että piti taas laittaa tämä häkki päähän. Niin Meijänemi tuolla takana vielä vähän syventää sitä kuoppaa, niin otan toinen. Mutta mulla tuli semmonen kauhea ajatus tässä mieleen, että meillähän on semmonenkin optio, että voi jatkaa tuosta reunalta. Koska se on siihen jäi ihan hyvää maata silloin 2009, kun sitä on viimeksi kaivettu, niin sitten voisi jatkaa vaan tonne Kvartsimäkeä kohti. Et se olisi aika looginen paikka toisaalta sekin. Sitäkin pitää vähän harkita. Mutta joo, vaskataan tämä pois nyt kuitenkin. No, koevaskaus on siinä suoritettu. Katsotaan mitä siellä näkyy. Rautaa oli kuitenkin, että siellähän näkyy heti. Rautaa on iso kasa. On siellä. Elikkä tuolla. Koettako ikävä heijastus. Mä tiedän erottuuko se, mistä se näkyy. Täältä. Tossa näkyy neljä ainakin. Ja 5 ihan atomi ja 1 kasa pikkurautaa. Et kyllä siinä kultaa on, ei se näytä olevan epäilystäkään. Siitä ruvetaan kaivelemaan jollakin tavalla. Pitää vielä vähän miettiä, että millä tavalla lähestytään tätä tilannetta nyt. Mutta jes, löytyi kultaa. Kyllä. Elikkä otetaan tuolta vielä ihan pohjalta semmonen pikkunen. Mulla ei iso. Ei kun jätä vaan siihen. Mitähän mä olin sanomassa? Niin joo, mä jätän tuonne nuo kultahiput, mikä äsken löytyi, kun ei oo putkea nyt. Otetaan tässä vielä pikkusen ja katsotaan, jos se rikastuu merkittävästi tuonne alaspäin. Mä tiedän mitä me siitä opitaan, kun me nyt tiedetään, että tää on jo rännittämisen arvosta maata muutenkin. On kyllä hankala paikka, kun ärsyttää hypätä, kun se on aina vanhat kulkaavat mulle sanoo, että ei saa ruveta hyppimään. Se on kaikkein iso synti, minkä voi tehdä oikeastaan. Eli hyppimisellä tarkoitetaan sitä, että tehdään monttu, jossa tulee vähän kultaista, että tää oli huono paikka. Sitten hypätään ainakin 15 metrin päähän, tehdään seuraava. Se pitäisi jaksaa vaan kaivaa tästä sinne 15 metrin päähän. Vaikka siinä ei mitään olisi, niin ainakin sitten oppii sen, että siinä ei ole mitään. Niin tietenkin kannattaa kaivaa ohuutta raitaa, mutta joo, tämmöisiä viisauksia siltä aikoina annettiin mulle.
No niin, siellä oli tommonen. Yksi ihan tommonen nöyli. Tuo on itse asiassa paksu, yllättävän tommonen niinku kuulan muotoinen, mikä on aika harvinaista karjalla. Sitten tuolla on toinen tommonen, me en oo ihan varma, oliko tuo siinä äskeisessä vaskolla, koska täällä on ne äskeisen vaskoon liput, mutta tuota ei ainakaan ollut. Tai yksi tommonen isompi nyt ainakin tuli. Joo, no eipä sille muuta merkittävä. No tuolla oli yksi hengätön vielä, mutta se oli varmasti edestä. Eli siinä tuli tuo yksi iso lisää. Joo, hyvä kultapaikka siinä. Se on hyvä. Otetaan tästäkin koemonttu tosta. Tai siis tämähän on vanha kaivanto. 2009 kaivettu. Keväällä lumen aikana itse asiassa. Silloin oli lumi vielä. Me voimme laittaa kuvan johonkin tähän ehkä jos me löydän. Silloin me kaivoin tässä tosiaan tulvaveellä, joka tuli tuolta ja rännitteli. Ja siinä muistaakseni tuli isoa rautaa, ihan tosi isoa rauta-auto tullut tuosta reunoilta. Ja sen jälkeen siinä minun siskon pojat kaivo. Muistaakseni sai gramman aika pienellä vaivalla. Ja mulla tuli sen mieltä, että ennen kuin me hypätään tosiaan tonne niin sanotulle kvartsimontolle, niin tarkistetaan tämä, että mikä tässä on pitoisuus. Jos on sama kuin tuolla, niin me kaivetaan tästä mieluummin, koska tää on kiinni täällä vanhoissa kaivannoissa, niin se on huomattavasti loogisempi tässä lähteä kaivelemaan tonne päin. Ja katsotaan minne asti päästään. Säästetään tuota hyvää paikkaa niin pitkään kuin mahdollista tietenkin. Ja historiallisesti niin kuin näistä kaivannoista ehkä näkee, niin tästä on tullut hyvin ennen. Parhaat montut on. Tuossa on tuo 210 tietenkin aivan vieressä, joka tuotti sen muutamassa vuodessa vähän vajaa 100 grammaa. Niin katsotaan, jos tässä nyt olisi joku mystinen pankki sitten tuossa mäessä ja se olisi sama juttu. Majaniemi lähti hakemaan nyt tuolta toista vaskoille, kun meillä on tossa tuon koemontun vaskaukset. Niin ei sekoiteta niitä. Sieltä tulee näkkileipää aika kovasti. Mutta se oikeastaan ei yllätä. Meipä vaskaan tuon, niin katsotaan mitä siinä on. Niin kun näkyy, niin ei siellä kyllä ainakaan mitään silmiin havaittavaa ole tässä. Että kyllä se on aikataululla lopetettu 2009 tuon kaivaminen vissi, että siinä on kulta loppunut. Tai siis onhan siinä varmaan kuin ottaa enemmän, mutta niin kuin yllättävän äkkiä heikkeni. Mutta se mikä mielenkiintoista, niin tosi punaista maata ja samalla me muistinkin, että tuo olikin semmoinen paikka, mistä tuli tosi paljon noita hiottavia granaatteja, että se on silleen hyvää maata, jos niitä haluaa etsiä. Se on siinä kalliossa suoraan granuliittia, niin se siitä rapautuu irti. Mutta joo, kyllä tämä vähän vaatii nyt pohtimista, että miten me tämä hoidetaan. Joo. Joo, yleensä tämmöisiä kaivuita kannattaa miettiä ja pysähtyä vaikka evästelemään. Tällä kesällä meillä on muuten näitä kuivilihakunnin kerppiä nyt mukana. Ja jos sulla haluttaa muuten näitä, niin kuivilihakundi.com ja Jomsa 10 koodilla saa 10 pinnaa pois tietystä tuotteista. Kannattaa eikä ostaa, nämä on kyllä hyviä. Tämmöisiä metsäryskäyseväitä. Meillä on tänään kokeilussa lemongrass chicken jerky. Villin makuinen on. Tykkään. Tää on kaivettu 2016 muistaakseni. Tää oli aika lailla tyhjä kuoppa. Ja tästähän nyt olisi niin loogisintahan olisi yhdistää, kun niin kuin sanoin äsken, niin se on vähän niin kuin kielletty, ei suositeltavaa loikkia näitä monttuja. Mutta sitten toisaalta me mietin, että voisiko sen tehdä silleen, olisiko se hyväksyttävä tekosyy, että hypätään kuitenkin tuonne ja kaivetaan sieltä tänne päin ensiksi. Koitetaan sieltä päin yhdistää tänne päin. Ja jos se näyttää, että se kulta loppuu siellä kesken, niin me silloin voidaan keskeyttää hyvällä omalla tunnolla. Plus tässä on tämäkin vielä, just äsken tässä katseltiin, niin tuolla näkyy tuo, niin sehän on kalliota, että tässä ei ole maatakaan kuin 2-30 senttiä. Et periaatteessa se menisi vain kuormishommiksi tässä, että, ja siihen vaivaan nähdään, niin saatu hiekkamäärä todennäköisesti niin olematon, että tulee vaan paha mieli. Vetää tuo sorapinnalle ja sitten varmaan alkaakin ryökätunti painamaan päälle. Mutta katsotaan, että hypätään siihen hetkeen, niin ei tuholta aikaa. No niin. Näin. Nyt on pinnat kuorittu pois. Ja joo. Kivet paiskottiin tonne ja sitten tästä kerryllä niin maisemojen täältä tämmöistä vanhaa monttua. Niin
Tänne kipattiin nuo pinnat. Itse asiassa seuraavaksi on sitten alkaa rännin kokoaminenkin jo. Tosta pääsee jo rännittämään. Joo. Op. Tuli filmillekin. No niin, tässä suunnitellaan vähän, että miten nämä kaikki infert laitetaan tälle työmaalle. Eli tuonnehan tulee ränni. Tonne noin ja siitä vetään tähän varmaan pumppausasema ja tosta purosta sitten otetaan vettä. Ja sehän tulee takaisin rännitys tuohon monttuun, jossa se vesi aika lailla seisookin siinä valmiiksi. Melkein voisi sanoa selkeytysallis. Sitten se joutuu tästä se varmaan itse asiassa valluu tästä tuonne jonnekin pitkän matkaa ennen kuin se tulee takaisin purolle. Niin siinä on vähän selkeytystäkin sitten jo valmiiksi. Mut joo, sieltä meidän nimi tuokin jo tuo ramukata. Tässä on muutaman vuoden takaa näitä meidän vanhoja matopohjia, mikä on niinku rihlojen alla tiivisteinä, niin nyt ne on kuivunut, niin sieltä saa raaputettua kauhean tasan hiekkaa. Tää oli vasta ensimmäinen ja näitä on 4. Sitten on näitä pienempiä korkomattoja, niin tässä on todennäköisesti aika monta hengetöntä kuvittelisin. Hetkisen koputtelun jälkeen niin paskasin tuon lopputuloksen ja kyllä siellä niinku 20 hengetöntä oli. Tuolla näkyy tämmönen rykelmä. Kyllä varmaan suurin osa niistä tuli kuitenkin pois sieltä. Niin saatiin talteen nekin. Jos siinä kultaa niin on paljon. No niin, tämän näköinen setti olisi nyt tarjolla sitten. Eli tuolta kaukaa tulee letkua ja tässä on monttu ja niin joo, me äsken nähäkään tuolta, niin Majanimi vähän raapasi tuosta syömäksi. Tästä ruvetaan sitten tuohon mättämään ja tuolla on peräpäässä käymään oikeastaan katsoa, siellä on aika hauska, kun siellä on semmonen, nimittäin tämän rännin perä ei tule heti täyteen, tuossa on 1,5 metriä melkein tiputusta. Et saa laskea kyllä hiekkaa reilusti ennen kuin alkaa rännin perään täyttyä, mutta tämä alkaa olla niinku tässä. Tänne kello alkaa olla jo iltapäivää jo pitkällä, niin me ei ehkä ihan hirveästi enää puuhastella. Ainakaan ei ollut ajatuksissa nyt enää ihan mahdottomia tehdä, niin pitää vähän katsoa vielä, että olisiko tässä jotakin semmoista järkevää puuhasteltavaa. Pohitaanpa vielä pikku hetki tuota kuoppaa. No niin, kyllä me nyt vähän ajateltiin, että annetaan tää monttu olla tältä erää ja jatketaan ensi kerralla. Nyt meillä on kuitenkin ränni valmis. Eiköhän tää päivällä olla tässä pulukassa, että kattelkaahan tästä ympäriltä näitä muita videoita. Ja otanko mä ja lähden tästä nyt menemään kohti seuraavaa päivää.